creo que también. Fight. Ja annetaan tuossa sinkoon. Mä en vittu jaksa sitä sinkoon. Niin. Oh. Vähän tyyliä se. Jep. Oi, vittu mä saan. Aa, treidi, treidi perään. Mennään se reidi kaikki kaikki. Hei! Mä ammuin vittu ympyrää sen pään ympärillä. Yikes. Tulee joku. Next. Se vaan lens vittuu. Hoita se Kitimaki hyvä. Kitimaki hoitaa. Ja mulla. Mulla on 200. Kitimakil 800. Miten se osuuks on zipissä? Mä en ikinä osu noin tarkasti kun mä oon zipissä. Se osu päähän, what the fuck? Unreal. Mä olen tietenki. Kitimaki ottaa silti. Otettiin ne kiinni, me johdetaan. Pystytään, että pitää tulla noilla. Mulla on nyt sheriffi kyllä. Mullakin. Arkaa, se tulee sieltä, Heavenis tulee. Party's over. Aha. Mä en osaa tällä se. Four.
paineille. Eis! Mä menin kitimakioihin. Haista kakka. Vitu Phoenix perse. Saakeli. Mä tapoisin lumipalloa varmaan joku 10 oikeesti. Mä en osu silki henkyä. Se on sika hyvä. Se oli Phoenixin kanssa aika läppä moment. Se oli hyvä, hauska rundi. Joo. Kyllä. Ehkä me joku päivä päästään pelaa sitä.